Tadam, Rahapodin jakso 302. Se on melkein kuin ne Leviksen farkut. Ai 501. Niin, eikö se ole ihan melkein sama? Hyvä rimma. Joo. Mun Levikset repee kohta näistä jutuista. Joo, okei. Hei. Mennään nopeasti eteenpäin. Tänään me ajateltiin tehdä semmoinen hauska juttu, kun mulla on 2 vanhaa boomeria. Semmoiset vanhukset, kuten meni. Mehän kerännytään aina jonnekin torikahvilan nurkkapöytään. Vähän keskustelee, missä maa makaa tyylisesti asioista. Juun, kyllä. Niin maailmalla tapahtuu nyt niin hirveästi. Joo, ja nyt me niin kuin ennen kuin joku painaa stoppia, niin nyt me puhutaan muusta maailmaa. Me puhutaan niin kuin laajasti koko pallosta. Me visitoidaan niin kuin kaikki, käydään joka puolella maailmaa vähän niin kuin kurkistamassa, ottamassa tällainen niin kuin tilanneanalyysi. Niin. Uteliaat vanhukset, mitä ne tekee, niin käydään vähän kurkistamassa. Mitä maailmalla tapahtuu, etenkin sijoitusmaailmassa? Nimittäin nyt tapahtuu tosi paljon. Joo, mutta yksi korjaus. Noin teknisesti ottaen, niin me ei olla boomereita. Me ollaan molemmat synnytty 70-luvulla. Mutta kyllä me siihen kategoriaan pikkuhiljaa päästään. No niin, keksikää meille sitten joku parempi hellittelynimi, niin laittakaa tulemaan. Joku ehdotti Rahapodin neuvoksen arvomerkin. Ai vähän niin kuin kaasuputkineuvos, niin Rahapodin neuvos, rimmaisi hyvin. Niin, vähän niin kuin siinä rap-laulossa, jossa sä luulit, että laulettiin Rahapodista, mutta ei se Kosti sitten kuitenkaan siitä Rahapodista laulanut, mutta se kuulosti kyllä ihan siltä, että melkein sukua julkiksi. Kosti, hei, jos sä kuuntelet tätä, niin please, tee yksi sellainen versio, missä sä laulat Rahapodista siinä, niin sä et tiedäkään, meidän niin kuin elinajan odoten kasvaa 20%. Niin, Rahapotin sijaan. Niin. Mutta hei, nyt käydään mulkaiseen, mitä maailmalla tapahtuu. Ja tiedätkö mitä? No. Ennen venäältiin firmojen tuloksia. Joo. Nyt venällä on pelkästään jenkki-inflaatiota. Joo. Siis Consumer Price Index, CPI. Joo. Ja tänään se tulee uusi luku syyskuulta. Joo. Eli mitä on tapahtunut syyskuulla, niin se kiinnostaa kaikkia. Ja vaikka ei edes tietäisi, mikä se lukema on, niin voi katsoa pörssistä päivän päätteeksi. Jos on mennyt ylöspäin, niin se oli suotuisa lukema. Varmaan alempi kuin oli ennakoitu. Kun taas jos on niin kuin dyykattu kunnolla, niin sitten on käynyt sillä tavalla, että on tullut entistä kovempi lukema, kovempi kuin ennakoitu. Niin se on sitten ollut taas sitten myrkkyä sijoittajille. Joo, ja venauksethan on, että se niin kuin se niin kuin päälle 8% inflaation lukema, niin tosiaan vähän laskee, koska me tiedetään, että nämä energiahinnat on nyt dipannut jonkun verran. Se on niin kuin se odotus, mutta sitten siellä se niin sanottu core-inflaatio, joka taitaa huudella jossain 6,5 tällä hetkellä, niin se on niin kuin se tärkeämpi näistä 2 luvusta. Niin, onko se peto karannut sieltä pullosta lopullisesti karkuja? Joo, ja sitten tässä on vielä sellainen nyanssi, että niin kuin odotetaan siis, että se isompi inflaatioluku vähän niin kuin rauhoittuu, mutta yhtä lailla niin se on niin kuin jo sisällä hinnoissa, että vaikka se, niin kuin, se uutinen on se, että inflaatio laskee, niin se voi olla, että markkinat lähtee dyykkään sen takia, että se ei laskenutkaan niin paljon kuin ollaan ajateltu. Tämähän on aina suhteessa siihen markkinoiden näkymättömään konsensukseen siitä, että mikä se tuleva luku niin kuin odotukseltaan on, niin sitten se toteutunut luku suhteessa siihen, niin se on se, mikä ratkaisee. Joo. Mutta sanotaan nyt näin, että markkinat on ehkä vuosituhannen, no ainakin vuosisadan niin kuin herkimmässä tilanteessa just tällä hetkellä. Niin sanotaan 2 vuotta sitten ketään kiinnostanut joku inflaatiolukema, mutta ei yhtään. Ei. Ja tosiaan, niin kuin tullaan siihen, mutta Suomen 10-vuotinen korko oli 0. Ja Itävalta ottikin lainaa nyt sitten lähestulkoon 0% ja 100 vuodeksi ja näin poispäin. Mutta palataan siihen sitten. Joo. Mutta ihan siis, ja niin kuin ehkä tämä, että tässä tosiaan puhutaan niin kuin alle vuoden, kun mennään mennään kokonainen vain 1 vuosi taaksepäin, niin maailma oli ihan erinäköinen kuin mitä se on nyt. Että mä en tiedä sitten, että olisiko ne pari inflaatiojaksoa pitänyt olla tekemättä ja se stagflaatiojakso nyt ainakin, koska mitä me tehtiin silloin ennen vuodenvaihdepaikkeilla, niin ettei ne olisi lähtenyt toteutumaan, koska on ilmeistä, että
Rahapodia kuunnellaan aika paljon. Kiitos vaan kaikille teille, jotka tuutte moikkaa tuolla kadulla ja raiteilla. Se on tosi kivaa kuulla, että olette oikeasti, niin että oikeasti kuuntelijoita on. Ne on ihan lihaa ja verta. Kyllä, se lämmittää tämmöisen vanhan boomerin mieltä tosi Kyllä. paljon. Että se on enemmän kuin, mä uskallan väittää, että noita kuuntelijoita on enemmän kuin 5. Joo, voi hyvin olla, tai sitten ne jotenkin kulkee niitä samoja katuja aina. Törmätään siellä sitten. Mutta hei, Jenkeistä vielä, asuntokauppa. Joo. Mä katselin, että jonkun luvun, -20% year on year, eli vuoden takaisin nähden olisi hyytynyt se. Mutta onko se nyt mikään ihme loppupeleissä, että myyjät on niin kuin poteroissa, että ne haluaisi kuitenkin sitä samaa hintaa kuin ehkä joku aika sitten. Ostajat tässä uudessa markkinatilanteessa ei ole ehkä ihan sama enää valmis maksamaan. Ihan vaan pelkästään sen takia, koska Jenkeissäkin niin kuin asunnot rahoitetaan tämmöisellä 20 vuoden asuntolainalla. Ja senkin korko on tässä pompannut. Se oli vuosi sitten lokakuussa noin 3% ja nyt se on niin kuin jo lähes 7%, eli se on yli tuplaantunut. Ja jos sä haluat maksaa sen kämpän hinnan ja rahoittaa sen tämmöisellä yli tuplat kallistuneella lainalla, niin pitää olla aika hyvä tilanne sun omassa henkilökohtaisessa taloudessa, että sä haluat sen tehdä. Ja moni ei siihen hintaan enää halua sitä tehdä ja sen takia tämä poteroituminen nyt etenee siellä. Siellä ja täällä. Et täälläkin on kun harrastaa tällaista nettisurffaamista, niin Helsingin kaupungin eri kaupungin osissa, niin otetaan nyt esimerkiksi Kruunahaka, niin vielä 2 kuukautta sitten, niin siellä oli niin olisiko niin 4-5 kämppää, sellaista isompaa kämppää myynnissä ylipäätään. Ja nyt niitä on ehkä 20. Ja hinnat on siellä niin kuin yli 10 000 neliö totta kai, ja tuntuu siltä, että onko tämä todellista. Ja sinänsä täytyy olla vähän varoillaan näiden hintatasojen kanssa, koska inflaatio tosiaan on todellisuutta meilläkin, ja se on kiinteä assetti, että ei sen puoleen, mutta nyt siellä on siis niin kuin läjää tällaista kallista pyyntihintaista kämppää myynnissä, ja nyt sitten katsotaan, että kenellä kantti kestää, että niin kuin me tiedetään, vaikka sulla ei olisi kiinteätä korkoa asuntolainassa, vaikka sulla olisi markkinaehtoinen laina, joka nyt on noussut paljon, niin kauan kun se on alle inflaatiotason, niin se tarkoittaa, että se reaalikorko on kuitenkin negatiivinen, että siinä kun vaan rahkeet riittää, niin kannattaa pysyä kiinni siinä. Et sitten kun korko on enemmän kuin inflaatio ja näin, niin silloin olisi niin kuin hyvä päästä irti, mutta se on selvää, että asiat tapahtuu vähän niin kuin etukäteen, että siinä vaiheessa se voi olla sitten aika kuollut idea yrittää päästä mistään eroon. Se voi olla, että se juna meni jo. Niin, mutta tässä on vielä semmoinen homma, että keväällähän me sanottiin, että nyt on se hetki, jolloin täytyy niin kuin downshiftata, jos tuntuu yhtäänkään vähänkään sieltä, että korkonousu ja inflaation laukkaaminen niin kuin hirvittää. Käteiseksi rahat patjaan, makaat sen päällä hetken, nyt odottelet tässä ihan rauhassa. Katsotaan, mihin tämä lähtee. Niin mun muistaakseni sanottiin, että näin. Joo, mutta jos miettii sitä, että jenkkitalous kuitenkin ehkä vahvempana kuin Eurooppa ja Suomi, ja koronousut ei ole näin radikaaleja vielä siellä suhteellisesti, mistä se on niin kuin tässä vuoden aikana tullut, niin luulisi, että täällä olisi vielä enemmän tässä asuntomarkkinassa heikkoutta täällä, koska täällähän rahoitetaan paljon lyhyemmällä lainakorolla, vaikka vuoden Euriborilla näitä kämppiä, ja ne on nyt heittämällä, mitäs nyt sanoisi marginaalin kanssa, niin 3-4-kertaiseksi tullut jo tässä korkomaksut. Kyllä se rupeaa näkyy siinä, mitä oikeasti ostajat pystyvät sitä maksaa, ja sitten jos myyjät ei millään tavalla just erää niitä omia pyyntiin, niin ei niitä kauppoja tule. Ei. Ja se on just näin, että jos sä vaan jatkat siinä omassa asunnossa asumisen, niin se koronousu ei välttämättä niin kuin tunnu sun arjessa ihan vielä, koska sulla on annuiteetit, tasaerämaksut, millä sä hoidat siis sun asuntolainaa. Mutta siellähän on ihan selkeästi niin, että se on se isompi osa siitä kakusta on nyt sitten korkoa. Että itse asiassa 3-4-5-kertainen osa on se korko kasvanut tässä. Että siinä mielessä,
niin se voi olla, että niin kuin vielä ei ole kaikki edes havahtunut siihen, että tilanne on lähtenyt de facto ihan oikeasti, aikuisten oikeasti liikenteeseen. Mutta ne, jotka miettii vaihtoa, niin jotka on niin kuin tavallaan aktiivisesti selvittänyt, että hei, että okei, pitäisi ehkä nyt saada vielä se toinen huone, lapset kasvaa, niin olisi kiva antaa niin kuin oma huone molemmille, meet pankkiin, hei, että miten olisi tuollainen nollakorkoinen laina, niin se voi olla pienoinen yllätys sitten, että sitä sellaista lainaa ei oikein saa, eikä saa korkokattojakaan, eikä saa varmaan kiinteätäkään korkolainaa enää. Niin kannattaa päivittää oma tilanne, tämä on muuttunut aika radikaalisti. Joo, tässä. Ja näin ollen, niin tämä asuntokauppa on niin kuin, totta kai pysähtyy. Sitten vielä Jenkeissä semmoinen huomio, että koska ne on aika uskonnollista kansaa, niin siellä on nämä instikkasijoittajat, ne on ruvennut rukoilemaan Fediltä apua. Please, Fedin pääjohtaja, Fedin boardin jäsenet, voisitteko olla nostamatta ohjauskorkoja tai jopa laskea niitä? Että olisiko mitään chanssia saada jotain uutta elvytyspakettia? Koska ne on huomannut, että tämä on ihan myrkkyy nämä nousevat korot, mitä Fed on tässä ennustanut vielä tästä eteenpäin tekevänkin, niin kaiken näköisille kasvufirmojen arvostukselle sun muulle, mutta oikeasti sille, että niin kuin julkisesti pyydetään siellä, että hei että me ei pärjätä täällä, niin. Tehkää jotain, please. Tuossa tulee 2 asiaa. Ensinnäkin tulee mieleen se narkkari, joka on vieroituksessa, jolla on kauheat vieroitusoireet niin toiseksi, joo, se oli tämä kasvuyritysten tilanne, eli kun korko nousee, niin se kasvuyrityksillä, kun se tulos tehdään niin kuin arvostusmielessä vasta niin kuin kaukana tulevaisuudessa, niin se on selvää, että kun siinä se suurin osa siitä yrityksen arvosta on jossain tulevaisuudessa, jotka diskontataan niin kuin sitten tähän päivään kasvavalla kolminkertaisella korolla, niin ei ne saa sijoituksia sinne. Ei ketään kiinnosta tämmöiset. Ei, ja sen takia niiden arvot tulee alas, ja joku laski, että vaikka siltikin arvot on tullut alas, niin ne ei ole tullut läheskään niin paljon, että se implisiittinen arvostustaso edelleen tällä korkeammalla korolla on aivan huikea. Ja ollaankin nähty sieltä jenkkireissusta, niin sieltä itse asiassa yksi hyvin tärkeä pointti, mikä siellä oli se, että tämä niin kuin deep value sijoittaminen on tullut takaisin. Niinhän se tyypillisesti tekee. Deep value sijoittaminen, niin kuin arvosijoittaminen, niin sehän on ollut täysin pois muodista niin kuin pitkään, koska määrällisestä elvytyksestä johtuen niin kuin riskiä hinnoitellaan, tai sitä ei hinnoitella ollenkaan. Niin tällaiset niin kuin tasasta tappavaa tulosta tekevät niin kuin alhaisesti arvostetut yritykset, se ei kiinnosta niin kuin välttämättä ketään. Ja se on tullut, niin kuin about ja rallaan vuosi takaperin, niin niiden kehitys on tullut takaisin tällaisen niin kuin 10 vuoden myrkkyperiodin jälkeen. Et tavallisesti siellä oli, tämä taisi olla BlackRockin tilaisuus, niin sikäläinen, no mä en nyt muista mikä se on, Andrew Young tai joku tällainen proffa, joka on siis BlackRockilla hommissa myöskin, hän oli tosi hieno tai mielenkiintoinen kuvaaja siitä arvosijoittamisesta, että tyypillisesti kun arvosijoittaminen menee pois muodista, niin se tulee takaisin niin kuin 3 vuoden jälkeen. Nyt on vedetty siis niin kuin yli 10 vuotta tällaista niin kuin luisuvaa alamäkeä tonttiin. Ja about erallaan vuosi sitten se on niin kuin ikään kuin tullut takaisin. Et nyt jos Jukka Oksaharju kuuntelet tätä tai Pasi Harvia tai muut tällaiset, jotka olette kärvistellyt tämän viimeisen periodin aikana, niin nyt on se hetki niin kuin uskoa itseensä, koska nyt se muutos tapahtuu, se käänne tapahtuu. Niin voitte nyt tulla pois sieltä naftaliinista, teitä tarvitaan kohta. Joo, juuri näin. No hyvä, se oli Jenkeistä tällä erää, koska tässä kahvipöydässä niin meidän piti mennä ympäri maailmaa. Joo. Niin pompataan sitten vaikka Japaniin. Juu. Siitä ei ole ihan hirveästi Rahapodissa puhuttu, mutta nyt siellä on tapahtunut semmoisia. Japani on tämmöinen kova vientimaa ja aina seurataan, mikä on kurssi jeni suhteessa taalaan. Eli siellä tapahtuu paljon kauppaa, niitä Nissaneita ja Toyotoi shipataan sinne Jenkkilän länsirannikolle vaikka mitä ja sitten toiseen suuntaan sitten. Aina rakennetaan siellä paikan päällä, mutta ne rahat tuodaan sitten
kuitenkin ikään kuin kotiin. Kyllä. Ja nyt se on luiskahtanut tämä kurssi melkein 150 jeniin per yhtä dollaria. Ja viimeksi oltiin näillä leveleillä 30 vuotta sitten. Joo, siis tämä on lähtenyt luisumaan jostain 110. Et aikamoinen luisu, voi sanoa. Ja se niin kuin osittainhan se totta kai johtuu siitä, että korkotaso siellä on niin kuin 10-vuotinen korko on 0,25. Ja Jenkeissä taas huitelee siellä mikä se nyt oli, 3%. Ja kyllä se on 4 on mennä läpi jo siellä Jenkeissäkin. Niin just, joo. Mikä siis totta kai tarkoittaa sitä, että jos sä haluat saada niinku tuottoa rahoille, niin eihän ne Japaniin mene. Niin. 2 tämmöinen valuuttapari, että jos sä saat toisessa paikkaa 4% tuottoa ja toisessa saat niinku 0,25, niin ajan yli, niin sä saat korkoa siitä toisen maan sijoituksesta paljon enemmän ja se yleensä vahvistaa tätä toisen maan valuuttaa niin kuin ceteris paribus meiningillä, eli jos mitään muita asioita ei huomioida. Joo, ja siis sitten, teoriassa niin valuuttakurssit liikkuu sitten tätä ilmiötä vastaan, mutta käytännössä niin lyhyellä, niin kuin makromielessä lyhyellä aikavälillä, eli siis 5 vuotta, niin se ei liikahda välttämättä yhtään mihinkään, ja joskus käy niin, että ei 10 vuoteen sittenkään niin kuin tapahdu tällaisia korjauksia. Käsittääkseni tuo Japanin keskuspankki on aloittanut jonkinnäköiset jenin tukiostot, eli myydään nyt sitä niin kuin valuuttaa ja ostaa jeniä, että jeni olisi nyt haluttu valuutta ja yritetään vähän painaa sitä kurssia alaspäin. Mutta yleensä tämmöiset ei välttämättä pääty niin kuin onnellisten tähtien alla tämmöiset operaatiot, koska nämä voimat on usein näissä valuuttaliikkeissä aika isoja. Kyllä. Katsotaan, millaiset muskelit löytyy Japanista. Joo, ja siis nämä tällaiset tukiostot, niin ne on tällaista tilapäistä jeesiä, että eihän se niinku sitä fundamentaalista niinku, tilannetta muuta miksikään, että se on niinku iskun vaimeni, mutta jos sä yrität niinku liian paljon ajaa sitä asiaa vaistoin markkinoiden tahtotilaa, niin sit siinä käy huonosti. Sitä sellaista niinku luisua voi niinku jarruttaa, ja sitten se voi olla, että sä periaatteessa ostat niinku jopa vuosia aikaa sillä, että sä vähän niinku tuet sitä. Mutta jos se niin kuin markkinoiden tahtotila on sellainen, että ei, you're fucked, niin sit ei auta mitkään niin kuin varat. No mietin nyt siellä jossain korkeassa tornissa siellä Tokio-keskustassa Japanin keskuspankin operaatiohuoneessa hakataan sitä näppistä koko päivä ja saadaan vähän sitä kurssia liikahtamaan. Niin. Ja sitten että se pitkän päivän päätteessä, kun nämä työntekijät ajaa sillä metrolla sinne tuonne lähiöä takaisin kotia, katsoo sitten iltauutisia, niin se on nyt kähtänyt takaisin. Niin. Silleen, että koko päivän hommat ihan niin kuin turhaa. Joo. Että vaikeaa se on joskus. Kyllä. No sitten huomio siitä, että mitä Kiinassa tapahtuu. Joo. Että Kiinasta me ollaan aina silloin tällöin puhuttu täällä, mutta nyt tämä ei oikeastaan liity sijoittamiseen, mutta tämä liittyy kaikkeen muuhun. Kiinassa on aina 5 vuoden välein, koska Kiinassa rulettaa tämmöinen kommunistinen puolue. Se pitää 5-vuotiskokouksia. Se on aika iso spektaakkeli siellä Kiinassa. Ja siinä myös vissiin päätetään, että kuka jatkaa presidenttinä vai jatkaako Xi esimerkiksi, vai tuleeko jotain muutoksia. No nyt on kyse siitä jo, että Xi tosiaan, niin hänellä on periaatteessa niin kuin, valtakaurat täynnä. Joo. Ja sen takia tämä on iso möötte, koska nyt jos hän pääsee tästä niin kuin jatkokaudelle, niin se on niin kuin periaatteessa Kiinan niin kuin peruslakien vastaisesti. Eli tässä niin kuin muutetaan tätä käytäntöä ja Xiin niin kuin valta syvenee entisestään, se laittaa omat krooninsa sinne ympäri niin kuin keskushallintoon. Ja kaikkea me tiedetään, miten huonosti tämä loppuu, jos se on sikseen. Että ihmisaivot ei oikein niin kuin kestä sellaista kaikkivaltiaan roolia mitenkään hirveän hyvin, ja se mopo lähtee jossain vaiheessa keulimaan, ja syntyy kaikennäköistä ikävää, ja sen takia niin Yhdysvaltojen silmillä katsottuna, niin Kiina on nyt se vihollinen numero 1. Niin ja tässä fokus on vähän nyt ollut, esimerkiksi täällä Euroopassa, niin on katsottu vaan mitä tapahtuu Venäjällä ja Ukrainassa. Mutta antaisi olla, jos täältä kokouksesta kävelee ulos, että siellä on Kiinalla uusi presidentti ja Kiina on antanut jonkun päätöslauselma, että Taiwan, luovuttakaa aseenne niin kuin viikon sisällä, jotain tämän tyyppistä. Niin siinä ollaankin ihmeessä, että mites tämä hetkinen, että mites tämä oikein vaikuttaa näihin kuvioihin, että tätä ei nyt kukaan oikein osannut arvata, että
heissuli vei, että miten mä diskonttaan tämän nyt mun niinku kalkyleihin. Että. Joo, ja siis todennäköistähän on se, että Xi Jinping jää, mutta se voi myöskin, se että me saadaan se nyt vahvistettua, niin se sinänsä voi niin kuin johtaa siihen, että hänellä on niin kuin toolboxi täynnä, hän on niin kuin suunnitelmat jo valmiina, että nyt sitten kun mä saan tämän vielä varmistettua, että mä pääsen tähän kaikkivaltiasrooliin, niin tässä on tällainen 100 tai 1000 pointin toimenpidelista. Ja sitä niin kuin pelätään, että mitä niin kuin nyt sitten tapahtuu, kun hän tosiaan pääsee jatkokaudelle vastoin sitä periaatetta, mitä niin kuin, Kiinassa on ollut ja mitä siitä seuraa. No, jäämme jännityksellä odottamaan. Markkinoilla ja maailmassa ei vauhtia ja vaarallisia tilanteita tällä hetkellä uuvu. Jotenkin tuntuu, että tämäkin asia on todettu niin moneen kertaan viimeisen 10 vuoden aikana, mutta siis niin kuin, onhan tämä hirveän mielenkiintoista aikaa kaikin puolin. Pitää varmaan katsoa tämä viimeinen keisari, että mitä siellä oikeasti tapahtui sitten, että ymmärtää tätä kiinalaista mentaliteettia. Mutta sitten, me oltiin hetken aikaa, että nyt säheltäjä Boris lähtee tuolta Briteistä pois sitten. Niin. Et nyt sieltä tulee varmasti joku tämmöinen konservatiivinen ja vähän niin kuin ennakoitava. Stabiili henkilö, joka nyt niin kuin siivoo Boriksen jäljet ja suitsaa tjukkelaa ja sitten niin sanotusti tämän Brexitin jälkeisen ajan nyt sitten Britannia pääsee jollain tavalla nyt vähän vauhtia. Et se on nyt ollut vähän tässä jäässä koko maa. Ja nyt ja kuinka kävikään? Nyt se on, täytyy sanoa, että todella aika lailla lyhyessä ajassa, onko tässä kuukausi mennyt, niin jos joku nyt tänään pitäisi, vaikka siis tämä inflaatiolukema tulee myöhemmin tänään, kun me tätä nauhoitetaan torstaina, mutta jos pitäisi arvata joku tällainen paikka, mistä seuraava niin kuin iso katastrofipesäke niin kuin räjähtää silmille viedä markkinat mennessään, niin se on itse asiassa kuukaudessa, niin tämä Liz Truss on saanut sen niin kuin viety tämän riskin omalle tontilleen oikein sinne Britanniaan, että siellä on nyt siis siellä periaatteessa ruutivarastossa juoksee tällä hetkellä 10 lasta sellaisella, mikä se on, sellainen spraka. Tähtisädetikku. Tähtisädetikku kädessä ja niin kiljuu ja pitää hauskaa. Että siitä vertauskuvasta voisi niinku päästä edes niinku vähän niinku tontille siitä, mitä siellä tapahtuu. Joo, että kyllä ne Boriksen tuhkat nyt räjäytetään ilmaa ennemmin tai myöhemmin. Mutta se, mitä siellä Englannissa oikeasti tapahtuu, jos lyhyt kertaus siitä. Eli nyt siellä on uusi pääministeri Liz Truss ja hänellä taisteluparinaan tämmöinen kaveri kuin Kwasi Kwarteng, joka on valtiovarainministeri. No he leipoi sitten kasaan siinä vaiheessa, kun Liz valitsi kabinettissa ja tässä on meidän ministerit ja tällä me mennään. Ja sitten oli semmoinen iso haippi, että nyt tulee joku uusi paketti, millä näihin energiakriiseihin ja kaikkeen kriiseihin yhdellä paketilla vastataan nyt. Joo, eli Britannialle on mennyt todella huonosti. Tämä Brexit ei ole ollutkaan niin hirveän loistava idea. Ja sitten kaikki energiakriisit ja muut päälle, niin ajattelivat, että nyt näytetään markkinoille, tuodaan tällainen helvetin hieno paketti pöytään. No sitten tässä finanssielvytyspaketissa kävi nyt sillä tavalla, että siinä tehtiin oikeastaan se, mitä siinä ei nyt pidä tämmöisessä tilanteessa tehdä tämmöisessä ehkä kriisin keskellä, niin siinä leikattiin valtion tulopuolta reippaasti ja varmaan myös vähän kasvatettiin menopuolta. Ja sitten jäi tämmöinen niin kuin ammottava aukko, joka oletettiin, että se paikataan vaan tuosta noin lainanotolla. Että kyllä tämä, niin kuin, me ollaan Britannia, me ollaan iso Commonwealth, ihan sama, meillä on King Charles, tiedätkö, lähetetään tuonne eri kolkkiin vakuuttaa sijoittajat. Meillä hyvin menee. Homma menee hyvin, mutta sitten kävi sillä tavalla, että paljon näistä lainanotostakin otetaan tämmöisillä giltseillä, jotka näitä Englannin keskuspankin laskemia pitkiä bondeja, etenkin tämmöisiä vaikka 30-vuotisia bondeja, niin ne pomppas niiden korot ihan katosta läpi samalla kertaa, kun tämä hieno finanssielvytyspaketti kerrottiin markkinoille. Siis oikeasti 3,5% 5%. Siis tällaisia korkoliikkeitä, nämä ei ole siis, by the way, tässäkin meni viikko tai 2. Tällaiset korkoliikkeet ei ole normaaleita. Eli siis
Truss ja Kwarteng toi sellaisen paketin pöytään, missä niin kuin tarkoituksena oli elvyttää markkinaa ja näyttää, että saada niin kuin markkinat rokkaamaan, mutta se rahoituspuoli oli niin kuin heikoissa kantimissa, että markkinat näki tämän bluffin läpi ja huoli lähti läpi katon, että ei hemmetti, että eihän me näin voida tehdä ja näin ollen niin korko lähti laukalle, eli niin kuin Britannian valtion korko lähti laukalle. Niin siinä tehtiin semmoinen moka ehkä, että sitä koko sitä konseptia ei ponnistettu, kun ne piti sitä liian vähän niin kuin mystisenä, että ne ei kerro sitä, mitä siellä tapahtuu. Ei tullut mitään feedbackia, miten markkinat ottaisivat sen vastaan, ja markkinat yllätettiin vähän housut kintuissa, missä ne ei tykännyt. Ja sitten kävi sillä tavalla, että kun se korko lähti, niin Britanniassa suuri osa näistä heidän työeläkevaroistaan on sijoitettu näihin giltseihin, näihin 30-vuotisiin brittibondeihin, ja sitten ne on vielä kivasti vivutettu. Eli kun sulla on niin kuin kasa brittibondeja siellä, niin niitä vastaan sä ostat lisää brittibondeja. Ja sitten kun tämä korko pomppasi, giltsien arvo tipahti, niin kävi semmoinen, että tuli margin calleja. Sitten ne oli ihan niin kuin hätää kärsimässä. Ja tämä oli siis nyt eläkeraha. Niin, että pääministeri oli ehtinyt olla niin kuin 2 viikkoa suurin piirtein virassa, ja hän oli aiheuttanut jo niin kuin major-luokan kriisin siellä. Siis varmaan suurin kriisi sitten finanssikriisin Iso-Britanniaan. Siis yhdellä heitolla, parissa viikossa. No mitä siellä voidaan tehdä sitten? No sitten keskuspankki, Englannin keskuspankki. Ei muuta kuin määrällistä elvytystä, vaikka just tässä inflaatiotilanteessa sun pitäisi niin kuin periaatteessa kiristää sitä, nostaa korkoa ja kiristää, että ei todellakaan määrällistä elvytystä. Mutta pakkohan se nyt yrittää pelastaa. Se Britannia koko saari oli uppoamassa. Joo, ja tässä on niin kuin hyvä painottaa nyt sitä, että tämä oli täysin Britannian keskuspankin vastainen, niin kuin tahtotilan vastainen liike. Eli se kertoo tästä niin kuin kriisin suuruusluokasta, että ne oli sanonut, että joo, että nyt lähdetään korottaa korkoja, vähennetään, niin kuin, tiukennetaan rahapolitiikkaa, tämä on meidän stanssi, ja sitten niin kuin tulee tällainen Truss ja Kwarteng niin kuin iskee pöytään jotain tällaista niin kuin vastuutonta, eli se ongelma on se, ja tästä Suomelle otettava koppi, että ei voi niin kuin, nyt ei voi niin kuin tässä markkinatilanteessa ei voi edes Suomi niin kuin enää harrastaa vastuutonta niin kuin rahapolitiikkaa sen tai finanssipolitiikkaa, että sen aika on ohi, koska se nyt on markkinat kaikkialla niin herkässä tilanteessa, että se niin kuin lyö heti niin sanotusti tauluun. Ja näin ollen, niin siis tämä kriisi eskaloitui niin nopeasti, että Britannian keskuspankki joutui niin kuin yhtäkkiä niin kuin siltä istumalta lähtee harrastamaan niin sanottua määrällistä elvytystä, jotta ne saisi ne korot alas, ettei niin kuin koko eläkejärjestelmä räjähdä silmille Britanniassa. Siis vaikka se just oli sanonut, että me ollaan kiristyskannalla ja lähtenyt kiristää, niin se joutui syömään ne omat sanansa niin kuin päivässä. Ja se ongelma tässä on se, että kun keskuspankin luottamus keskuspankkiin menee, niin se on vähän niin kuin sama kuin, että öljytankkerin peräsinlapa pienenee mistään. Ja lopuksi sulla on sellainen leikkipuiston lapion kokoinen lapa siinä sen 350 metrin tankkerin perässä, ja sä ymmärrät, että sit se on ihan sama, miten sä heilutat sitä lapaa siellä, koska se ei muuta enää sitä menosuuntaa ollenkaan. Ja tämä on ongelma, koska sitten koko Iso-Britannian niin kuin rahapolitiikka niin on ihan tuuliajolla, ja siihen ei vaikuta enää mikään. Ja tämän elvytyspaketin koko oli joku 65 miljardia puntaa, ja sen ensimmäinen vaihe oli vissiin päättymässä nyt tämän viikon lopussa. Eli nyt kun kuulet tämän, niin ensi viikollekin riittää varmaan niin kuin vauhtia ja vaarallisia tilanteita, että saa nähdä, millaiseksi banaanivaluutaksi tämä brittipunta tässä vielä päätyykin sitten. Ja jos nyt jollain tavalla katsotaan vaikka tämä 30-vuotinen giltsi, niin sen arvo, niin se on tullut tuosta viime joulukuusta yli 50% alaspäin. Eli kyllä mä sanon, että jos siis nyt olisi puolet. Niin, että jos olisi jonkunnäköinen jotain eläkettä Briteissä haluaisi saada, niin kyllä sitä voisi rupea jo vähän niin kuin arveluttaa sitten, että missä kantimissa tämä niin kuin eläkesektori siellä nyt on tällä hetkellä. Että te osakesijoittajat, jotka itkette, kun teidän osakkeen kurssi on puolittunut, miettikää näitä bondityyppejä, joiden bondin arvo on puolittunut. Siis se ihan käsittämätöntä.
No niin. Sitten me pompataan semmoiseen maahan Euroopasta, mistä ei kukaan ollut ikinä kuullutkaan ennen, kuin ne lanseeras 100-vuotisen bondin. Sä pikkusen sivusitkin tätä tässä jo alkuintrossa, mutta Itävalta. Siellä. Mitä ihmettä siellä, Martin, tapahtui ja missä siellä nyt mennään? No ne kuuntelee Rahapodia ihan selkeästi, koska viime vuonna ne lanseeras 100-vuotisen bondin. Eli siis Itävallan valtio sanoi, että hei, että me halutaan ottaa lainaa 100 vuodeksi, tällainen määrä. Se ei ollut hirveän iso määrä, mutta kuitenkin. Että mitä te maksatte tästä lapusta? Että jos me luvataan maksaa 100 vuoden kuluttua, niin mitä te maksatte, annatte meille nyt siitä? Ja markkinat on sitä mieltä, että hei, tämä on hyvä lappu. Niin tämmöistä meillä ei ole vielä, me halutaan tämä. Me halutaan tämä. Hintaa mihin hyvänsä. Hintaa mihin hyvänsä. Ja ne sai siis 100 vuoden lainan 0,86 korolla. Siis, tämä on se kiinteä korko sille Itävallan valtiolle. Eli ne joutuu 100 vuoden kuluttua, kun aika on meistä jättänyt ja meidän lapsista jättänyt, niin sitten siinä vaiheessa jossain niin ne joutuu maksaa tämän pahvin takaisin. Todennäköisesti maksavat, veikkaisin näin, keskuspankin pääjohtaja ottaa taskusta setelin ja maksaa sen takaisin omilla rahoillaan. Tämän lapun arvo ei ole enää mitään siinä vaiheessa, niin kuin inflaatiot ja muut huomioiden ja näin. Eli Itävalta teki, siis Itävalta, joka on siis about-jarallaan kuitenkin, ei ole Euroopan suurimpia, EUn suurimpia maita, kun ei ole Suomikaan, niin Itävalta teki sen, minkä Rahapodissa ehdotettiin, että Suomen olisi kannattanut tehdä. Niin ideahan tässä nyt oli, että kun oli niin poikkeuksellinen nollakorkotilanne, ja sitten vähän niin kuin tunnusteltiin, onko kysyntää tämmöiselle, ja kysyntää oli. Niin sitten miettiä, että hei, nyt olisi kysyntää, ja nyt tämä on niin poikkeuksellinen tilanne, niin poikkeuksellinen instrumentti, niin mitä jos me otetaan nyt se 100 vuotta, 100 miljardia, meidän tarvitsee maksaa niitä pitkään aikaa takaisin, ja käytännössä me saadaan se 100 miljardia, kun normaalisti tämmöisestä pitkästä instrumentista, missä on hirveästi riskiä mukana oikeasti, mutta vuosi sitten ei ollut, niin tästä olisi saanut sen käytännössä sen 100, kun sä normaalisti olisit saanut vaikka 50 vaan siitä. Ei, sä sitäkään saanut. Niin. Sä olisit saanut normaalisti jotain 40 paikkeilla niin kuin normikorolla. Nyt mä vedän niin kuin ota hihasta, mutta se on niin kuin hehtaarilukemallaan niin kuin se olisi niin kuin se juttu. Ja nyt sen sijasta niin sai 80 tai jotain tällaista. Niin käytännössä sulla ei ole mitään riskiä siinä vaiheessa, kun sä saat sen niin kuin käteisenä sen potin. Sä olisit voinut laittaa sen ihan vaan tuohon niin kuin keskuspankin holviin sen rahan, tai sitten sijoittaa sen tuottavasti, jolloin se olisi alkanut poikki saman tien. No mitä nyt tästä tapahtui tässä Itävallan tilanteessa on se, että nyt kun on korot reippaasti noussut, niin tämän 100-vuotisen bondin arvo, niin se on tullut yli 70% siitä nimellisarvostaan alaspäin. 70%. Eli se on kuin osake, joka maksoi 100, ja nyt se maksaa 30. Mutta koska tämä on bondi, niin käytännössä sulla on ne rahat. Sulla olisi ne rahat, sä voisit ostaa nämä bondit takaisin. Itävallallahan on nämä rahat. Niin. Itävalta voi ostaa 30% siitä alkuperäistä hinnasta ne takaisin, kuolettaa ne, ja sen jälkeen sä oot pitänyt 2/3 voittona tästä koko roskasta. Tämmöinen oli mahdollista silloin, se olisi ollut Suomellekin mahdollista, kukaan ei liikahtanut mihinkään suuntaan, koska tämä ei ole varmaan ollut hallitusohjelmassa tai missään ohjelmassa tämmöinen, että voi käyttää pelisilmää. Voi oikeasti reagoida silloin, kun markkinoilla tapahtuu jotain. Siis markkinoilla siis ei tule koskaan enää tapahtumaan näin, mutta että se juna tuli ja meni, mutta siis Itävalta siis aivan oikein voi periaatteessa nyt ostaa takaisin tuon kyseisen lapun 30 ja kuolettaa sen. Niin ja pitää se 70 itsellä. Niin. Tässä oli ainoa sellainen kikka, että kun on tämmöisiä instrumentteja, tämmöinen poikkeuksellinen aika, niitä ei saa myydä kotimaahan. Se ei olisi ollut kiva, että Suomen valtio olisi myynyt niitä vaikka suomalaiselle eläkeyhtiölle, vaan olisi pitänyt myydä ihan reippaasti tuonne ulkomaille, niin kuin kiinalaisille, singaporelaisille. Eurooppaan. Siis ihan mihin maahan muualle, kunhan saadaan vaan tältä maan rajojen ulkopuolelle. Joo, ja tästä, nyt mä vähän niin kuin vielä kiusaan meidän valtionhallintoa. Tästä oikeasti puhuttiin. Me puhuttiin Rahapodissa tästä useampaan otteeseen. Mä kävin jopa laukamassa näistä jutusta Ylellä
Mä en muista, mikä ohjelma se oli. Ja tämä ei ole niin kuin pelkästään mun idea, vaan tässä on niin kuin ollut muitakin niin kuin, ihan fiksuja tyyppejä niin kuin taustalla. Tämä oli siis ihan reaalinen juttu. Tämä oli tehtävissä. Tämä ei ollut mikään siis sellainen niin kuin, mitään huuhaata tai mitään käärmeöljyhommaa, vaan siis tämä oli oikeasti tehtävissä. Silloin se pointti oli se, että hei, halutaanko me ottaa 10, 50, 100 miljardia lainaa nyt käytännössä nollakorolla vai venataanko me, että uskotaanko me, että korko ei nouse 100 vuoteen. Ja se on niinku, mä en tiedä, onko maailmasta yhtään sellaista tyyppiä, joka kuvittelee, että korko ei nousisi niin kuin 0–100 vuoteen. Ja jos se korko silloin siitä 0 johonkin nousee, niin se on kaikki kotiin päin. Tämä oli niin kuin tavallaan se betti ennen kuin me nyt sitten nähtiin tämä poikkeuksellinen markkinatilanne, mikä me nyt nähdään. Mutta sitten kaikki kukkuraksi, niin tämä poikkeuksellinen markkinatilanne lähti purkautumaan viime vuodesta tähän hetkeen mennessä. Niin kuin siis niin nopeasti ja niin rajosti, että tämä on aivan hysteeristä. Ja se pointti tässä on se, että meidän valtion virkamiehet ei ole millään tavalla tyhmiä. Ne on tohtoreita, ne on väitellyt kaiken näköisestä. Ne oikeasti on meitä fiksumpia ja lahjakkaampia ja viisaampia. Mutta missä kinnaa? Missä kinnaa nyt? Tai ei ehkä just se, että sellaista street crediä, street smartnessia ei ole. Et kun sä niinku tavallaan meet sellaisen niinku hitaasti liikkuvaan tällaiseen päätöksentekomalliin, missä kaikki niin kuin tulee aamulla, niillä on ne rutiinit. Mä kävelen tuosta ovesta sisään, laitan narikan takin tuohon oikealla puolella olemaan narikan tuohon pylpyrään. Sitten mä ottaa sen kahvin, sitten mä otan sen leivän tuolta, sitten mä istun tietokoneen ääreen ja mietin syntyjä syviä ensimmäisen päivän tunnin. Niin tässä maailmassa ei niin kuin se, että sä niin kuin näkisit sen niin kuin tosiasian, joka tuijottaa sua niin kuin tällaisella niin kuin hehtaarin kokoisella silmällä sua, kun sä istut siinä pöydällä, että pitäisikö sun äijä tehdä jotain, nyt on poikkeuksellinen markkinatilanne, niin se ei ole helppo rästi. Ja en mä tiedä, että olisiko Martti Hetemäki ehkä, jos hän olisi laittanut koko arvovallansa siihen, että nyt oikeasti 100 vuoden laina, 100 miljardia, ottakaa se, laskekaa se liikkeelle, kertokaa sijoittajille, että tehdään jotain järkevää siellä lainalla, eli se investoida, ei mitään niin tällaista. Tarina, se pitää olla kestävä tarina, että se näin tehdään. Niin kuin... Että me investoidaan se tällä tavalla, esimerkiksi tämä nyt, että käydään maailmalta ottaa sopimuspohjaisia juttuja, että mitä se vaatii, että akkutehdas tulee tänne ja sitten otetaan sieltä toteutetaan kaikki 10 kohtaa ja maksetaan se tällä lainalla, niin se olisi voinut mennä markkinoillekin ihan alhaisemmallakin korolla. Niin. Ja se olisi ollut tehtävissä. Mutta nyt me hukattiin tämä juttu. Eli me otettiin kulutuslainaa sen sijaan. Me otettiin Mastercardilla, lähdettiin vinguttaa ja todettiin, että vähän niin kuin kotitaloudessa, että hei, että muutetaan tuohon liian isoon kämppään vuokralle. Meillä on kuukausi, niin kuin meillä on varaa maksaa 1,000 vuokraa kuukaudessa, mutta hei, nyt tuntuu vähän siltä, Mastercardin piikki on auki ja korko on matala, että muutetaanpa kämppään, joka maksaa 2 tonnia kuussa. Ja nyt me ollaan siinä kämpässä ja korko lähtee laukalle, se vuokran reaalikustannus niin kun on 4-kertaistunut ja tässä sitä ollaan. Ja tällaista tyhmää isoa muuvia kyllä tehdään, mutta miksei oikeasti voinut laskee sitä, tehdä tällaisia järkeviä moveseja silloin, kun sen aika oli. Tämä on niin kuin, joku saisi mielellään tutkia tätä asiaa. Suomi, meidän ilmainen magneettijuna meni jo. Niin. Se oikeasti oli tuossa, mutta nyt se meni jo. Siis joku olisi maksanut sen. 600 kilometrin tuntinopeusvauhtia, me oltaisiin voitu vetää se vaikka Itämeren alta, sieltä sen kaasuputken vierestä se tunneli sinne Saksaan ja
täyttää se niin kuin kultaisilla vesihanolla ja mitä ikinä siinä se juna ja se olisi, niin kuin se olisi nyt vuosi myöhemmin, niin se olisi jo maksettu. Kyllä. Niin nopeasti se käy tässä. Niin. Tulee vähän samanlainen keissi mieleen männän vuosilta. Boomerit kyllä muistaa. Silloin kun Sonera oli kuuminta hottia, oli kaiken näköistä Jedia, Smart Rustia ja Sonera Plaza, siis tämmöisiä niinku kasvuaihioita valtionyhtiönä taseessa sillä tavalla, että jengi kyseli niitä, että hei mä voin maksaa 100 miljardia tai 10 miljardia tai jotain, en mä muista mitä ne luvut oli silloin, mutta semmoisia miljardeja kuitenkin. Niin ei, kyllä me pidetään nämä itsellä, että me tiedetään, miten tämä homma toimii, niin eihän ne ollut, että vuosi sen jälkeen ollut minkä arvoisia enää mikään niistä. Et ihan samanlainen, että silloin kun on carpe diem hetki, niin kyllä valtionkin pitää pystyä reagoimaan. Vaikkakin siis näitä tulee korkeintaan 1/10 vuodessa, jos sitäkään, mutta siis niin kuin... Silloin pitää reagoida. Joo, että kun fiksutkin ihmiset kuitenkin ymmärtää tätä asiaa meitäkin paremmin, niin sitten kun se on siinä, niin kyllä niin kuin oikeasti pitäisi niin kuin uskaltaa sitten käyttää sitä niin kuin pääomaa, ajatuspääomaa, minkä itselleen on hankinut viimeisen 20 vuoden aikana siihen, että myöskin tehdään niitä järkeviä päätöksiä. Mennään eteenpäin. Alkaa päätä särkeä. Kyllä. No sitten hei, nopea mulkaisu Saksa-Italia-sektorille, eli tänne vähän niin kuin euroalueelle, että mitä siellä tapahtuu. No siellä on esimerkiksi Saksassa, niin ne tempas 200 miljardin euron tämmöisen energiatukipaketin, kansallisen tukipaketin, ihan vaan tähän niin kuin kaasulaskuihin, näihin Uniper-hommiin sun muihin kuluttajille ja yrityksille. Tuosta noin 200 miljardia. 200 miljardia euroa. Joku piti sitä, niin että mä olin syönyt sieniä, kun mä sanoin, että Suomen pitäisi ottaa se 100 miljardia lainaa, jolla Suomen velkaisuusaste olisi noussut EUn keskitasolla. Niin. Ja tämähän tarkoittaa ihan vaan, että tämä on ihan syömävelkaa. Tämä ei tuota yhtään mitään heille. Että tämä vaan niin kuin palaa kuin kaasuliekki, tämä 200 miljardia tässä. Ja sitten pitää ottaa uudestaan. EUn ja EMUn vetojuna Saksa, niin siis toisaalta pakon edessä joutuu ottaa 200 miljardin laina, joka on sitä Mastercard-lainaa. Eli se ei ole taloudelle niin kuin millään tavalla hyvä juttu. Mutta se, mitä Saksassa on yleensä ollut, niin Saksan tämmöinen 10-vuotinen bondi, ne puhutaan bundeista, niin se on ollut se on vähän niin kuin peruskallio. Se ei yleensä niin kuin liikahtele yhtään mihinkään. Mutta jopa se, että kun tämmöinen Saksallekin, vaikka se on kuinka rikas valtio onkaan, niin 200 miljardia, niin kyllä se rupeaa vähän tuntua siinä, että sieltä rupeaa tulla sitä lisääntyvä lainaotto, niin sekin kyllä potkii sitä korkoa aika kivasti tässä ylöspäin. Niin. Ja saa olla nähdä, minne tämä oikeasti on lähdössä. Ja ihan samanlaisia tämmöisiä lieveoireita voi tulla Saksassa, kun tuli täällä Englannissa tästä heidän omista paketeista, että se aika, kun millä ei ollut mitään merkitystä, niin se on loppumassa. Se on loppumassa oikeasti sitten. Se loppui jo. Joo. Siis myös miettii, että elokuussa Saksan tämä kyseinen pahvin korko oli 0,75, niin nyt se on 2,30. Ja siis taas edelleen tällaisia korkoliikkeitä ei maailman historia tunne. Että tosin Saksan taloushan on ollut niin kuin lähtökohtaisesti, niin kuin, se on hyötynyt niin jumalattomasti niin kuin tästä halvasta eurosta, missä se on ollut, koska on ollut Italioita ja Espanjoita, jotka on niin kuin valtiona ja niiden niin kuin huonon talouden takia niin pitänyt sitä euron arvoa alhaalla, kun Saksan niin kuin talous on rokannut, jos niillä olisi ollut D-markka, niin se olisi ollut varmaan kaksinkertainen se hinta, mikä olisi hidastanut heidän talouden kasvua, mutta Saksa on siis hyötynyt tästä matalasta eurosta, niillä on niin kuin, talous selkeästikin paremmassa kunnossa kuin esimerkiksi Briteillä, mutta siitäkin huolimatta mikään ei ole pyhää. Kyllä täällä niin kuin markkinat ihan samalla tavalla katsoo, että jaahas, 200 miljardia piti ottaa tuosta noin vaan johonkin niin kuin ruohikkopallon sammuttamiseen, ei vaikuta hyvältä ja korko lähtee nousemaan. Niin, että jos, kuten sanottu, niin lainahoitokustannukset kolminkertaistu niin kuin muutamassa kuukaudessa tässä sitten, niin että kyllä sielläkin voi olla sitten, että kalkylit, mitä oli ensi vuodelle tehty, niin niitä joutuu vähän päivittämään. Niin, koska siis tämä 200 miljardin energiapaketti, niin sehän lainatetaan lainalla ja sitä ei oltu vielä otettu siinä vaiheessa, kun
Niin nyt sitä saa tällä hetkellä, se on pikkusen vajaa 2,4 tai 10-vuotinen, että jos se on se, millä sitä ruvetaan lainottaa, niin ei se ihan ilmasto sielläkään. Ei. No sitten Italiassa oli just vaalit, ja siellähän uusi hallitus, ne haluaa kanssa tämmöistä pakettia kuluttajille ja yrityksille, että kyllä se kallis energia kirpaisee sielläkin, mutta toisin kuin Saksa, niin Italiahan ei ole valmis itse rahoittaa tämmöisiä paketteja. Italia kyllä ottaisi paketin, jos se olisi EU-paketti, koska ne tietää, että siellä EU-paketissa heidän ei tarvitse olla sitten siellä maksupuolella, että sitten joku muu rikas Pohjola tai Saksa tai kuka nyt jaksaa sen Hollanti kuitata sen paketin, että jos semmoinen EU-paketti tulee, missä näitä energiahintoja lähdetään niin kuin justeeraa sitten alaspäin keinotekoisesti, niin ne haluaa sen, mutta ei missään nimessä sillä tavalla, että he olisivat sitä maksamassa. Niin, ja siis vaikka ne laskisikin itse sen oman valtiobondissa liikkeelle, niin sen korko kun lähtee laukkaamaan, niin EKP joutuu sitä ostamaan. Eli tässä niin kuin se pointti on se, että he ovat tällaisessa kiristysasemassa niin kuin Euroopan keskuspankki ja muihin eurooppalaisiin maihin nähden. Ne voi tehdä periaatteessa ihan mitä vaan. Siellä on jo nyt korko, niin kun, jos sen päästettäisiin kellumaan ilman interventioita, niin se olisi varmaan niin kuin lähemmäs 10. Se on tällä hetkellä 4,8 ja vastaava 4,8 oli edellisen kerran niin kuin käytännössä joulukuussa 2012, eli 10 vuotta sitten. Joo, ja siis tämä on interventioiden ansiosta se on näin matala. Joo, eihän se nyt ole mitenkään markkinatalous on määritellyt Italian korkoa tällä hetkellä. Ja näin ollen siis Italialla on just tämä, että Italialla ja Espanjalla ne on isoja talouksia, ja jos ne niin kuin lähtee siis tämä euro repeämään näiden maiden ansiosta, niin sitten se on niin kuin heido-euro. Ja näillä ollen niillä on ihan siis pitävä niskalenkki-kuristusote EKP:stä. Ne voi haistattaa niin kuin finanssipolitiikan vetää vaikka kuinka alijäämäiseksi ja hommat vaikka kuinka sementtiä, betonia huonoksi ja niin kuin velkaa vaikka kuinka paljon, niin kyllä se EKP sieltä tulee ja pitää ne korot siellä mukaan alhaalla. Ja totta kai siellä neukkareissa Brysselissä käydään vähän kuumempana, kun italialaiset sanoo, että hei, sorry, että valitettavasti nyt näin, meidän on nyt vaan pakko ottaa tällainen 50% alijäämäinen budjetti laittaa pöytään, koska meillä on vaikeaa, etteikö te ymmärrä? Ja sitten muut on sanoo, että niin kuin saksalaiset, että ei käy, että pakko tehdä jotain, tehdä, että hei, watch me. Ja siinä sitä sitten ollaan. Suomi totta kai on siinä tynkemässä rahaa, että komeat italiaanot siellä niin kuin liituraitapuvuissaan niin kuin mukavasti tummille silmillä niin kuin kertoo näitä asioita niin suomalaisille Suomen edustajille, naispuolisille sellaisille, sinne ollaan kyllä tunkeamassa kaiken näköistä, mutta No onhan, hei, mieti nyt tätä, että sieltä saattaa tulla valtioneuvoston soittoa Italian suunnalta, että buongiorno mademoiselle Saarikko ja Marin, el vytyspaketti numero dos, por favor, silleen, että ja siinä vaiheessa prego, niin. Grazie, mille grazie, joo. Jotain tämän tyyppistä. Joo. Pakko sanoa, että Italian alkeet nyt ei ehkä ollut ihan ne Ei, mutta olit se siellä jossain Välimeren maiden niin kuin suunnalla kuitenkin? Että... Joo, jotain semmoista, että tämmöisiä soittoja saattaa tulla ja siinä täytyy olla jo etukäteen ehkä miettiä, että mikä on Suomen vastaus tämmöiseen liehittelykyselyyn, että halutaanko me nyt näyttää niin kuin peukku ylös vai alaspäin näille elvytyspaketeille. Mutta hei, jätetään se Keski-Eurooppa tästä, kun onhan meillä tästä länsinaapurikin. On. No. Ja se valuuttahan vasta niin kuin betonin on mennytkin. Siis mitä tässä on tapahtunut? Tässä tapahtuu. Hei, meidän tutkan alla on tapahtunut jotakin. Ja se, mitä on tapahtunut, niin kukaan ei oikeastaan huomannut, että hetki sitten vielä, oliko viime marraskuussa, niin taisi olla, viime marraskuussa Ruotsin kruunu, niin jos lähti käymään Ruotsissa, niin 1 eurolla sai alle 10 kruunua. Joo. Ja tällä hetkellä niitä pitää latoa pöytää sitten jo 11. Joo. Eli Ruotsin kruunu on tosi paljon heikentynyt tässä. Eli Ruotsin kruunu on laskenut yli 10%. Joo. Euroihin nähdään. Ja sitten totta kai sitten, että jenkki taalahan se kaikkein vahvin tässä, niin jos
sanotaan nyt, onko se 20 vai 30 pinnaa, mitä eurot on tullut suhteessa taalaan, niin tämä on vielä siihen päälle, että Ruotsin kruunu rupeaa olla aika heikkona. Kyllä, mikä siis totta kai sitten auttaa Ruotsin vieviä yrityksiä. Niin, että jos Ruotsissa vientiyritykset toimii samanlaisilla aloilla kuin Suomen vientiyritykset, eli on metsäteollisuutta ja konepajaa, ja muutenkin tämä maailmantalous on vähän niin kuin nihkeiskantimista tällä hetkellä. Niin kuin hampaat irvestä taistellaan niistä samoista tilauksista. Niin sitten tämmöisen maan firmat, jolla on oikeasti tämmöinen etu, valuutta on nyt tullut tonttiin 10 pinnaa suhteessa pahimpaan kilpailijaan, niin ei se tämän Suomen tilannetta kovin helpoksi tee. No ei tietenkään. Ja sitten jos miettii taaloissa, niin nehän nyt voisi viedä sinne niin kuin puoli-ilmaiseksi JAS Gripen-komponentteja, jos ketäkuta kiinnostaisi, tai Volvoja tai mitä ikinä. Että ei siinä mitään. Ja sitten, jos Suomen kohdalta rupeaa miettimään tätä, niin jos idän kauppa, se loppui kuin seinään tuossa vajaa vuosi sitten, toisella puolella länsinaapurissa on nyt tämmöinen tästä valuuttaedusta nauttiva paha kilpailija, joka vaan vilkuttelee sieltä Lahden toiselta puolelta. Blob, blob, blob. Niin kyllä mä sanon, että semmoiset kilpailuasetelmat, mitä Suomella nyt on niin kuin monen muuhun maahan, niissä tuoteryhmissä, mitä tässä oikeasti ollaan jonnekin viemässä, niin ne on heittänyt häränpyllyyn. Ei tämä helppo tilanne ole kyllä lähteä tästä niin kuin myymään yhtään mitään. Ei. Sitten jos mä muistelen sitä, mitä tapahtui esimerkiksi finanssikriisin jälkimainingeissa, silloin meillä oli jo eurot ja silloin toi kruunukurssi pomppasi yli 11. Niin sitten siinä kävi semmoinen homma, että monet asiat siellä Ruotsissa, ne kuitenkin ne pysy kruunumääräisinä. Että sehän on kuitenkin iso maa, oma valuutta. Ei niitä nyt koko ajan ruuvalla siellä, tapahtuu pieniä muutoksia tässä. Niin suomalaiset ryntäs tuonne Lahden toiselle puolelle ostaa uusia autoja. Kun ne pystyi sieltä liikkeestä hyvillä alennuksilla siinä tilanteessa, kun oli finanssikriisi, kauppa ei käynyt, niin ostamaan niitä. Ja sitten sä saat sen 10 pinnan niin kuin edun ihan vaan siitä, koska niin kuin ne pitää ne hinnat siellä kyllä. entisellään. Ja sä voit koko sen eurosekki hyödyn ottaa itsellesi. Kyllä. Eli olisiko tässäkin semmoinen paikka, että ei muuta kuin Lahden yli hakea se kartanon Volvo ja lastat sen täyteen nuuskaa, peräloosteri, tukkoon ja sit ajat sen takaisin tänne niin kuin Suomeen. Edes jotain hyötyy tästä tilanteesta. Joo, ja sitten kannattaa siinä tapauksessa olla viikkeellä, koska niin nyt kun euron kulmakivi Saksan talous tästä energiakriisistä johtuen, niin ottaa kunnolla pataa, niin täällä ei ole enää kohta kannattelijaa, joka pitää tätä euroa edes tällä tasolla. Kyllä mä olisin aika valitettavasti hyvin huolissani tästä. Mun mielestä tämä euro on ihan, siis niin kuin tiedätte, niin ihan niin kuin kiva idea, mutta niin tarvittaisiin niin keskitettyä finanssipolitiikkaa, mikä tässä maailmassa on täysin mahdoton ajatus. Joten mun on niin kuin vaikea nähdä, että tästä kriisistä mennään mihinkään suuntaan kuin vain siihen toiseen. Että euro on kyllä, katsotaan nyt sitten viiden vuoden kuluttua, miten meidän kävi, mutta ei sitä, niin kuin, jos on niin kuin, miettii sijoituspäätöksiä tässä hetkessä, niin minähän ei sellaisia tietenkään anna, mutta että yksi ajatus voisi olla, että pitää niitä rahoja jossain muussa valuutassa kuin euroissa. Joo, kyllä. Mutta tämä oli tämä meidän kierros ympäri maailmaa tässä kahvipöydässä kunnon boomeri-meiningeissä. Niin tämä oli vähän se niin kuin mollivoittoinen. Ja sitten jos Suomestakin nopeasti katsoo, niin Suomessa 10-vuotinen valtionlaina, niin se on jo 3% tasolla ja totta kai samalla tavalla niin kuin lainahoitokustannukset on Niin ja siis huomatkaa nyt, että se niin kuin vuoden alussa se korko oli 0. Nolla. Joo, 0. Nyt on 3. Joo. Siinä on vaikea, että mikä se kerroin on, että jos on niin kuin nyt 3 ja 0, niin jos 0 on jakaja, niin onko se niin kuin ääretön vai voiko tämä laskutoimitus tehdä, mutta sanotaan, että se on paljon. Se on paljon. Niin kuin sitä voi olla samaa mieltä. ja sanotaan näin, että se ongelma, mistä me ollaan puhuttu aikaisemmin, tuolla kaupungin raiteilla on liikkeessä tällaista niin kuin retoriikkaa, että hei, että me saatiin lainaa, sitä Mastercard-lainaa silloin viime vuonna tosi halvalla,
että se, että me otettiin niin kuin, meillä on sellainen 50 000 euron Mastercard-lasku, niin se ei haittaa, koska se korko on niin kuin matala. Me otettiin se matalalla korolla, niin sitten kun se Mastercard, kun sitä ei lyhennetä tietenkään ja se korko siitä lähtee kasvamaan ja Mastercard toteaa sitten jossain vaiheessa, että hei, että ei ole enää luottoa, että nyt uudelleen rahoittaa tämä homma. Sitten menet Visalle ja sanoo, että hei, että tarvittaisiin se 100 tonnia nyt lainaa, että Mastercard ei enää lainaa meille, niin lainaatteko te? Että joo, kyllä, mutta sitten se hinta onkin 5%. Ja sitten kun sun on pakko siirtyä sinne, koska sä tarvitset, kun sä elät täysin ylivaroja ja Mastercardin limitti tuli vastaan, niin Visa sitten mahdollisesti suostuu antaa sulle sitä lainaa sinne 100 tonninkin edestä, mutta se korko on jotain muuta. Ja sitten sä saat sen 100 tonnin limitin sieltä Visalta ja sitten sä maksat pois sen Mastercardin ja laskun, mutta sitten sun korkokulut on aivan jäätäviä. Eli tehdään nyt tämä selväksi. Ja sitä asiaa ei parana yhtään se, että Suomi, niin kuin monet muutkin länsimaat, me eletään stagflaatiossa. Tämä on 70-luvulla keksitty juttu. Eli se tarkoittaa sitä, että suhdannekäppyrä sojottaa suoraan tonttiin. Eli siis tulopuoli on kuralla. Siis tämä vuosi tulee näyttää vielä, että meillä menee ihan hyvin, koska meillä on niin kuin vuoden alussa tehtiin tosi hyvää tulosta. Mutta se käppyrä, se indeksi tulee niin kuin suoraan tonttiin tämän vuoden aikana. Trendi näyttää nyt niin kuin... Niin, eli vaikka siis niin kuin se tulee ihan tonttiin tämänkin vuoden aikana, niin siis tämä vuoden lopputulos näyttää ihan, niin kuin, koska se on siellä jossain keskivaiheella. Historiakirjassa joskus katsellaan, 2022, kyllä joo. Että se oli vielä niin kuin ok. Mutta se johtuu siis siitä, että se alkuvuosi oli niin vahva. Ja sitten loppuvuosi on ihan kuralla. Ja sitten sen vuoden keskimääräinen tulos on jotain sellaista, mikä on tämä keskimäärän tästä hommasta. Mutta kun se trendi on suoraan tonttiin, samalla kun inflaatio nostattaa korkoja, tehdään nyt selväksi, ei ole sellaista, jos ei olisi ollut, siis se olisi ollut eri juttu, jos oltaisiin otettu se Mastercard-laina 100 vuodeksi. Niin sitten se on fine, mutta nyt kun se keskimääräinen takaisinmaksuaika on jotain 5-7 vuotta ja mitä ikinä, niin pahoin pelkään, että tästä korkokustannuksesta tulee aikamoinen. Niin ja näitä lainoja, niin kun, näitähän erääntyy nyt koko ajan, et siis vaikka nämä viime vuonna otetut lainat, Mastercard-kulutuslainat, niin ei eräänny heti tänä vuonna tai ensi vuonna, niin siellä salkussa on muuta lainaa, joka erääntyy, joka pitää niin kuin maksaa pois ottamalla uutta lainaa. Eli se pitää niin kuin rullata se laina. Ja nyt kun sitä rullataan, niin se joudutaan rullaamaan markkinaehtoisesti ja se korkokustannus nousee. Eikä niin kuin se, että sitten sanoo, että hei, me lisättiin lainaa, mutta ei sillä ole mitään vaikutusta korkokustannuksiin, koska siinä yhdessä lainassa on kiinteä korko, niin se on kyllä aikamoista bullshittia. Markkinathan katsoo, mikä se velkaisuusaste on, mihin ne rahat on laitettu. Ai, ne meni kulutukseen, just aika riskillinen paikka, kun jengi niin kun elää yli varojensa, ei uskalla laittaa, täytyy saada riskipreemiota. Okei, saatte ne rahat, mutta nyt se maksaakin sitten 7 tai mitä ikinä. Tämä on tosi haastava hetki sillä tavalla, että kaikki menot lisääntyy, tulopuoli sakkaa ja kuitenkin pitäisi jollain tavalla johonkin investoida, jotta sitten pitkässä juoksussa tulisi jotakin sieltä, millä sitten ruvettaisiin maksaa näitä lainoja takaisin. Tämä on niin kuin todella haastava ja me nähdään, että ei muillakaan mene hyvin tällä hetkellä, mutta se ei ole, niin kuin, se ei ole semmoinen hyvä juttu meille, että ei mene hyvin, koska tämä on kuitenkin maailmankauppaa usein tämä bisnes, että jos ei siellä mene hyvin, niin ei sitten niin kuin suomalaiset artikkelitkaan sinne maistu ja ne jää sitten hyllyihin sen takia. No joo, mutta että tällaista tällä kertaa. Pistäkää hyviä ehdotuksia, että mistä Suomi-neidolle lisää tulonlähteitä. Ja nyt me ei kaivata nyt niinku veroja, ei se ole se juttu tästä. Et nyt oikeasti tässä pitäisi niinku miettiä, että tässä uudessa maailmantilanteessa, kun kaikki käyrät sojottaa vähän eri suuntiin, niin miten me mietitään vähän niin kuin out of the box tätä hommaa, että mitä täällä tehdään. Että mistä tämä nyt oikeasti lähdettäisiin niinku ponnistaa vähän eri tavalla kuin muut ja
sitten oikeasti päästä siinä sitten niin kuin vauhtiin. Joo, eilen nauhoitetussa tänään torstaina ulos tulevassa päättäjäpaneelissa, missä mä olin mukana, missä oli Orpot ja Purrat ja ketä nyt siellä kaikkea oli, Skinnari muun muassa ja muut, niin niille mä ehdottiin sitä, että meidän on niin kuin pakko leikata burn rate, eli meidän pitää vaihtaa se 2 tonnin vuokrakämppä sellaisen tonnin kämppään. Sille ei nyt vaan voi mitään. Meidän on pakko saada kuluja niin kuin alennettua, siis tällaista juoksevia kulutuskuluja alennettua. Sitten meidän on tehostettava sitä valtionhallintoa, mutta sitten myös ottaa lainaa, jotka investoidaan siihen, että me saadaan niin kuin, talouden edellytykset paranemaan. Ja sen päälle totta kai niin kuin mahdollistaa työperäinen maahanmuutto ja saada niin kuin Sääntö-Suomen niin kuin leimasimet pienenemään ja johdonmukaisemmaksi ja muuta. Mutta että siinä porukassa niin ymmärrettävää kyllä, niin se, että otettaisiin jotain lisää lainaa niin kuin uusiin investointeihin, niin se taitaa olla poliittisesti mahdotonta. Orpo ehdotti jotain sellaista, että myydään niitä assetteja, mitä valtiolla on, että mitä ne jossain turhissa niin kuin, sijoituksissa makaa, kun tässä oikeasti voisi nyt sitten käyttää niitä esimerkiksi näiden niin kuin infran parantamiseen, että me saataisiin ulkomaisia suoria investointeja ja näin poispäin. Mutta katsokaa myöskin se on tämä Helsingin pörssin päättäjäpaneeli muistaakseni, se oli ihan mielenkiintoinen keskustelu kaiken kaikkiaan. Tämmöistä tällä kertaa, niin pistäkää palautetta #rahapori@nuude.fi ja kommentoitte tube ja niin poispäin. Niin ensi viikolla sitten niin katsotaan, jos me päästään sitten taas vähän tähän Suomen sijoituskeneen. Yes, moi moi. Moi.